Todella heippa vaan, Tonsa täällä. Viime viikolla mä tein ton Team of the Year -veikkausvideon ja mä sitten lupasin siinä myös tehdä sellaisen äänestyksen teille tilaajille ja sitten tehdä siitä videon, joten mä teen tänään sitten siitä videon. Elikkä mä tein viimeeksi sen mun oman Team of the Year -veikkauksen mä tein niin Footwits-sovellusta käyttäen. Nyt tänään käytän tätä Footheadin tätä Totypick-juttuja ja tässä niinku valitaan se oma Team of the Year ja sitten jos saa niinku vaikka kaikki oikein, niin sitten on mahdollista, että pystyy voittamaan niinku jonkun näistä palkinnoista. Ja mä nyt valitsen tämän mun Totypikin katsoen siitä, että miten te olette nyt näitä Team of the Year -pelaajia tähän teidän äänestykseen valinnut. Mä luotan teidän arviointikykyyn paremmin kuin mun arviointikykyyn. Ja jos mä nyt tästä jotain onnistuisin voittamaan, mihin mä kyllä en usko, niin mä sitten lupaan myös antaa siitä jotain teille. Joo, eli maalit olitte sitten niin äänestänyt aika ylivoimaisilla äänillä Manuel Neuer, joka oli saanut yli 50% äänistä. Ja eihän mä sitä ihmettele, kyllä Neuer on todellinen ennakkosuosikki tähän äänestykseen. Sitten puolustukseen, ja eniten ääni puolustajista sai ihan ylivoimaisesti Jerome Boateng. Täytyy nyt sit muistaa, että Boateng ei ole todellakaan mikään varmin pelaaja tässä Team of the Year:ssä, koska se ei ole ennenkään sinne päässyt. Siis tuntuu vaan, että esimerkiksi Thiago Silva, Sergio Ramos, ne on paljon arvostetumpia. Kyllähän sen kuuluisi siinä olla, sen verran hyvä tänä vuonna on ollut. Sitten niin toisikseni tää niin pakeista sai Dani Alves. Kukaan muu oikea pakki niin ei ole ollut sitä Dani Alvesin tasoa tällä kaudella. Tai siis tänä vuonna, niin Dani Alves on aika selkeä tänne. Joten nämä kaksi mä nyt oletinkin, että ne tulee samaan enitään. Niin sitten tämä loppukaksikko olikin mielenkiintoinen, koska siinä oli aika tasasta. Mutta sitten kolmanneksi enitään niin sai vielä aika selkeällä marginaalilla seuraaviin, niin David Alaba. Käytännössä Alaba oli se viides vaihtoehto, kenet mä olisin halunnut tähän siihen mun Team of the Year laittaa. Elikkä tää on nyt ensimmäinen poikkeama siitä mun Team of the Year:stä. Sitten viimeinen keskuspakki, niin tää oli tosi mielenkiintoinen, koska tässä oli käytännössä kaksi pelaajaa, jotka oli tosi tasaväkisiä, mutta sitten lopulta niin toinen vei voito. Elikkä ne oli Chiellini ja Ramos, mutta Chiellini otti kyllä niukasti sitten lopulta sen voiton. Mutta joo, kyllähän munkin mielestä niin Chiellini tätä enemmän ansaitsee kuin Sergio Ramos. Ja mun mielestä se oli ihan hyvä, että Chiellini sai lopulta enemmän niin kuin Sergio Ramos. Sitten, niin mennään tuohon keskikenttään. Selvästi enitään niin sai Iniesta, olisiko se saanut 120 ääntä vai kuinka paljon se nyt saikaa. Kyllähän Iniesta on mun mielestä aika selkeä, että sen tässä kuuluu olla. Se on vaan tässä Team of the Year aina, niin, ja nyt ei todellakaan syytä, miksei siinä olisi. Sitten toisikseni tää niin keskintä pelaajista, käytännössä aina, joka oli sillä aika lähellä linjasta äänimäärää, niin oli sitten Paul Pogba. Mä edelleen pidän itse tätä vähän yliarvostettuna pelaajana, mutta se onhan se nyt aika vitun skillipelaajat, ja mä ymmärrän kyllä, miksi siitä niin moni tykkää. Nuori ja taitava pelaaja, vähän niin kuin Neymar, niin kyllä se aina kerää hirmuisen hypen. Sitten tää viimeinen keskeintä pelaaja, niin tässä mä nyt vähän raavin päätä ja ihmettelin, kun mä tätä video teen, niin siinä on kaksi pelaajaa, joilla on saman verran ääni, siellä kolme. Toinen niistä on se pelaaja, jonka mä tähän laitan, elikkä James Rodriguez. Mutta sitten toinen pelaaja, joka sai todella paljon ääniä, oli Eden Hazard. Muistakaa, tää on Team of the Year. Ja Team of the Year ei kuulu se koko vuosi. Tän loppuvuoden Hazard on ollut ihan täys paska. Niin mä en tiedä, että se musta tuskin riittää se, että se oli niinku valittiin viime kaudella Valioliigan parhaaksi pelaajaksi. Vaikka okei, se oli viime kaudella hyvä, mutta siis kun miettii, miten suureen alamäkeen Chelsea on sen jälkeen lähtenyt, niin mä en mitenkään pystyisi laittamaan Hazardia top kolmoseen niinku Hamesin tai Rakititsin tai Vidalin edelle. Vidalhan saa sitten seuraavaksi niitä ääniä tästä keskentästä. Mutta joo, mä laitan tähän kyllä mieluummin James Rodriguezin. Siis mä oon vähän yllättynyt niinku tosta Hamesista. Kumminkin se on ollut niinku varmaan puolet tästä vuodesta niin sivussa loukkaantumisten takia. Kyllä silloin kun aina kun se pelaa, niin se on tosi hyvä, mut siis kyllä mä Hamesin mieluummin tähän laitan kuin Eden Hazardin. Mulla on nyt niinku sellainen, koska Hames ja Hazard sai yhtä paljon ääniä, niin mulla on sellainen valta nyt valita, ja mä otin tähän mieluummin Hames Rodriguezin. Sitten tuohon hyökkäykseen, ja enitään niin hyökkäjistä sai niin ihan reilusti. Ei mikään yllätys, Lionel Messi. Se kumminkin tulee voittaa myös Ballon d'Orin. Sitten toisekseni tää ääni sai Neymar. Mä vähän yllätyin, että Neymar saa enemmän niin kuin Ronaldo.
koska onhan Ronaldo kumminkin sen verran suosittu pelaaja. Mutta joo, Neymar sai toiseksi niitä ääniä. Ei se nyt ehkä muutama kymmenen ääntä enemmän kuin Ronaldo, joka sai sitten kolmanneksi niitä ääniä. Mut siinä oli pitkää sillä ja Suareskin tosi lähellä, mutta sitten lopulta Ronaldo kerrasi aika paljon enemmän niin kuin Suarez. Mutta joo, tässä on tää teidän tilaajien Team of the Year, eli miten tää poikkeaa tästä mun Team of the Year -veikkauksesta, niin tässähän on siis niin James, Alaba ja ei muita. Eli siis todella samankaltaisen joukkojen olette valinnut kuin minä, joten saa nyt sitten nähdä, että kumman joukkue osuu sitten paremmin oikeeseen, tää teidän tilaajien vai se mun joukkue. Mut joo, se sitten nähdään tammikuussa, kun on se Ballon d'Or-gaala. Mutta toivottavasti te tykkäsitte. Mä olin Tontsa ja moikka moi.